Rauman seudun mobilistit ry:n puheenjohtaja Erkki Seppänen, Swap Meet, kuinka monen kerran järjestetään tänään? Seitsemännen kerran tänä vuonna Rauman seudun mobilistit järjestetään. Näitä Swap Meet-meetingejä järjestetään periaatteessa ympäri Suomea. Tiedätkö, että kuinka kauan näitä kaiken kaikkiaan Suomessa on järjestetty ja mistä tämä juontaa alkunsa? Tämä nimihan lähtöisin Amerikasta ja tämä on niin kuin nopea tapahtuma, tavaroiden vaihtotapahtuma, ja se on varmaan tuolta jostain 50-luvulta ainakin lähtöisin. Mä en tiedä ihan tarkkaa ajankohtaa, koska tämä on Suomessa tullut ajankohtaiseksi, mutta uskoisin, että tuossa 60-luvun loppupuolella. Tällaisia pienimuotoisia tapahtumia ja happeningeja on järjestetty oikeastaan melkein jokaisella pienellä kulmalla, mitä Suomenniemeltä löytyy. Tämä on jo aika iso tapahtuma. Missä vaiheessa tämä lähti paisumaan näinkin suureksi, mikä täällä talviharjoitteluhallissa nyt on? No, tämä on ehkä joku viides vuosi ja tämä on ollut nyt jo 4-5 vuotta niin kuin saman kokoinen suunnin piirtein. Nämä on 2000 ihmistä ja 3000 ihmistä sillä välillä. Minkälainen määrä teillä on näyttelyasettajia? 90-100. Ihan tarkka lukujen osassa hän sanoo, kun tulee peruutuksia ja sitten taas tulee uusia. Ja oikeastaan vaihtuukin koko päivän ajan vähän. Mutta noin 100 tällä hetkellä. Tämä sunnuntaipäivä, joka aurinkoinen, on kerännyt mukavasti ihmisiä. Miten tämä eroaa viime vuodesta? Onko vastaavanlaista meininkiä, kun nähtiin vuosi sitten? No, meidän ohjelmallisesti tämä se eroaa siinä suhteessa, että meillä on huomattavasti enemmän ohjelmaa ja tarkoitettu niin kuin lähinnä koko perheen tapahtumaksi, ei niinkään, että se olisi ainoastaan miesten ja tämä rompenvaihtotapahtuma. Niin täällä on muutakin tavaraa paljon myytävänä kuin pelkästään auton osia. Eli tähän asti tämä on aika pitkälti kuitenkin varmasti mielletty autoharrastajien tapahtumaksi ja messuksi, mutta minkälaista muutakin ihmistä pitäisi tänne saada? Kyllä se on autoihmisten tapahtuma edelleenkin. Kyllä haetaan niin kuin puuttuvia varaosia. Kyllä se on se pää, mistä pidetään kiinni. Mutta jotta yleisö saada sen verran, että tämä homma kannattaa noin ylipäätään, niin on lähdetty sille linjalle, että pitää saada koko perheen tapahtuma tästä aikaiseksi. Ja jatkossakin tulemme panostamaan yhä enemmän esimerkiksi naisten ohjelmaan ja lapsille tarkoitettuun ohjelmaan. No, jos puhutaan Rauman seudun mobiilisteista, Erkki Seppänen, niin kuinka pitkä historia teillä on takana ja kuinka paljon teillä on organisaatiossa porukkaa? Tämä on muistaakseni viides vuosi, kun itse olen tässä toiminnassa mukana ja se on vuosi vuodelta niin kuin lisääntynyt. Tämä vuosi on sitten ollut tämä puheenjohtajakausi. Tuollainen vakituinen henkilökunta, mikä meillä pyörii tässä niin Swap Meetin kuin rakennustoimikunnassakin, on siinä 17-20 henkeä on aktiivista. Ja sitten on sanotaan noin 50 henkeä, mikä käy silloin tällöin kokouksissa ja ottaa osaa sitten taas näihin tapahtumiin, ottaa ehkä semmoinen 25-30 henkeä. Suhteellisen pieni porukka se on kuitenkin, kun tätä hommaa pyörittää. Pienellä porukalla, mutta nyt on kysymys kuitenkin isosta tapahtumasta, niin kuinka paljon kaupunki tulee vastaan? Mikälainen taloudellinen tilanne on mobiilisteilla? No, kaupunki ei varsinaisesti avusta meitä mitenkään. Ainoa on tämä hallin vuokrahinta, niin siitä me neuvotellaan joka vuosi erikseen ja tehdään sitten erillinen sopimus. Ja tässä suhteessa täytyy olla liikuntalautakunnan kiitollinen, että päästään niin kuin kohtuulliseen hallin vuokraan. Muutenhan me toimimme omillamme jäsenmaksuilla ja tällä Swap Meet-tapahtumaan rahoitetaan toimintaa. No, mitä tuo teidän toimintanne sisältää sitten pitkin vuotta? Se on kokouksi, ajo ja tämä Swap Meet-tapahtuma on tietysti päätapahtuma, mutta sen lisäksi ja osallistunut Porin karhurallin ajoihin ja käymme eri kohteissa, missä on vanhoja autoja näytteillä ja vastaavia rompetapahtumia, joko isommissa tai pienemmissä ryhmissä. Nyt kun ollaan puolessa välissä tätä sunnuntaipäivä- ja messutapahtumaa, niin näyttää siltä, että mukavasti on ihmisiä liikenteessä. Puhuit 2000-3000, mikä on ollut tuo kävijämäärä. Onko se odotettu vai odotatteko vielä enemmän tällä päivällä? No, kyllä mä uskon, että Rauman oloissa se 3000 on siellä katto. Henkilökohtaisen mielipiteensä sanoin näin. Mutta uskon, että tänä vuonna päästään ehkä siihen 2000 ja 2000-2200 sen perusteella, mitä tähän hetkeen lippuja myyty.
No kun ensi vuotta on lähdetty suunnittelemaan? Välittömästi, kun seuraava kokous on, niin käsittelemme tämän SWAPMin tapahtuma ja otamme siitä opiksemme, mitä on tehty ja mitä on tekemättä jäänyt. Ja lähdemme suunnittelemaan seuraavaa SWAPMin tapahtumaa. Sen ajankohtainen tarkalleluissa päivämäärä ei ole tietystikään vielä lukkoon lyöty eikä ohjelmaakaan, mutta välittömästi se alkaa hitaasti, mutta varmasti. Toivotetaan oikein hyvää loppupäivää teille ja menestystä tulevakin vuodelle. Kiitos, kiitos. Sitä me tarvitaan. Onnea.